hyvät naiset. Ja muutkin tyypit. Se rockimpi pidebändi, Mastorok, soittaa kotimaisia hittibiisejä raskaalla otteella Lahden hilpeässä Hilmassa 9.12. alkaen kello 22.30. Tulethan siis paikalle, sillä luvassa on hyvää musiikkia, huonoja juttuja, tanssihommia, räjähdyksiä, kunkuuta ja tonttulakkeja. Jos et siis mitään muuta tekemistä keksi tai olet ulkona hatuttaviluissaan, niin suuntaa itsesi Lahden hilpeään Hilmaan ja koe Mastorokin tärykalvot poksauttava live show. Tervetuloa!